Okei, moikka vaan, mun nimi on Pähkinä ja hyvää joulukuun ensimmäistä päivää. Ja tosiaan tänään mä kuvaan mun maideita ja tervetuloa mukaan. Ja mä menen kohta siis tarhaan, mutta tervetuloa. Tule Pähkinä. Ei tarvitse rahaa. Okei, moi, nyt mä oon täällä tarhassa. Ja tosiaan, ottakas hetki. Ja mä mietin, että ratsastetaanko mulla tänään. Ja joo. Mä toivoisin ainakin, että joku ratsastaisi mulle, koska mä kaipaan liikuntaa ihan sikana, kun sitä on mulla niin vähän. Mutta katsotaan. Ja nyt tuolla jotain toi Alex säätää tuolla. Ai mä muuten toivon, että se Alex ei ratsasta sulla. Eiku siis mulla. Tosiaan mä toivon, että mulle kohta tulee tänne tarhaan joku kaveri. Nyt on aika kyllästyttävää olla yksin täällä, mutta juu. Nyt mä aion kuvaa, ketä tuolta seuraavaksi tulee, kun mä kuulen askelia. Kato moi, mitä broidi? No morjesta vaan. Mä toivon, ettei tuo Alex mene mulla. Se on niin ärsyttävä, kun se käskee liikaa. Au. No niin, Pähkinä, mä menen sulla tänään maastoon. Jes, maastoon eikä kentälle parasta. Älä hötkys siinä ja töni mua. Juu, sori broidi, chillaa. Mennään jo. Tosiaan Pähkinä, mä menen sulla maastoon ilman satulaa. Jes, ilman satulaa. Mä pitää hakea se, että mä pääsen selkään. Pistä vauhtia, etana. Pysy paikallaan. Jee, nyt maastoon, vauhtia! Vitsi, täällä on sikana lunta. Hyi, täällä on kylmä. No niin, otetaan jo ravia. No niin, nopeammin. Teet laukataan! Hauskaa! Miksi mulla näin kävi tuolla? Oho, sori Milla. Lähetään takas tallille. Hei, mites maastolenkki meni? No, siinähän se toi Pähkinä innostui vähän liikaa ja sitten mä tipuin lumihankeen. Ui kamala, ei kai siuta sattunut. Miksi sä puhut jotain tollasta? Mut ei sattunut, koska pehmeätä lunta niin. Mut joo. Juu, no hyvä. Hoida Pähkinä pois. Juu. Okei, tää maastolenkki ei mennyt kovin hyvin, kun toi Milla tippu. Mut onneksi ei sattunut. Ja mä sentään pääsin vähän edes liikkumaan. Niin, olis Dumle sulla jotain asiaa? Niin, että hienosti meni kun tiputit Millan. Ei se mun vika ollut, se oli Millan vika, kun Milla itse heilahti sieltä alas. Niin. Mut mä oon kyllä ihan poikki tosta maastolenkistä, niin mä otan mun mäshää karsinaan. Ja joo, mä toivon, että mä pääsen jo talliin. No niin, mennään talliin, saat mässin. Okei, eli tietysti nyt nää mua, kun mä oon niin iso.
tai siis pituudeltaan niin korkea, niin oho! No mut kuitenkin. Niin nyt Milla meni tekemään mun mashit ja mä ootan, että se tulee mun mashien kaatosta ja tuo ne mulle tänne karsinaan, koska mashit on parhaita. Oho! Mitäs toi nyt tolle kupille tolleen? Tekee sille niinku... Väistä pähkinä! Noin. Okei, mä kumarran vähän ehkä. Joo, no niin. Eli mä nyt söin mun mashit ja kiitos kun katsotte videon. Muistakaa tilata tää kanava ja tykätä videosta, se auttaa tosi paljon. Ja laittaa ilmoitukset päälle, niin saatte ilmoituksen aina kun tulee uusi video. Ja kiitti kun seurasitte mun päivää. Moikka!